Mitä tarkoittaa level up? Nousta seuraavalle tasolle. Se ei ole heikkohermoisille. Se ei ole niille, jotka pelkäävät muutosta. Seuraavalla tasolle nouseminen on rohkeille. Heille, joilla on rohkeutta ja visioita. Heille, jotka uskaltavat astua tuntemattomaan. Yrittäjyys, kestävyys, kasvu. Nämä polut on tarkoitettu niille, jotka uskaltavat. Kestäville, periksi antamattomille. Heille, jotka näkevät haasteen ja valitsevat kohdata sen. Jokainen ihminen käy läpi samanlaisia taisteluita. Samoja sisäisiä ääniä. Osa meistä kuiskaa, pysy tässä, pelaa varman päälle. Mutta on toinenkin ääni. Se, joka kannustaa meitä kasvamaan, laajentumaan, kehittymään. Tämä sisäinen taistelu. Ja jos olet valmis nousemaan seuraavalle tasolle, olet valmis voittamaan sen taistelun. Level up. Valmistaudu suuruuteen.